Mä oon Juuso Salosta. Mä oon maanviljelijä ja silloin tällöin ajelen rekkaa. Arkeen kuuluu kesäisin tietenkin näitä maahommia ja talvisi päivät koostuu metsässä olemisesta ja huoltotöistä. Tulee on ihan mukava vaikka kerran vuoteessa jossain maailmalla käydä kääntymässä. Meksiko oli ennen kaikkea semmonen ihan kiva aikanaan sen. Haluaisin löytää kumppaniksi semmoisen ihmisen, ketä olisi valmis asumaan maaseudulla päin ja toisi jollain tapaa yrittäjä henkinen vähän. Itse on eläimet aika tärkeitä, niin että pärjäisi niiden kanssa. Ja. Kirjoita Maajussille. Ohjeet löydät osoitteesta mtv.fi/hae mukaan.